Olemme tehneet Tiian kanssa viestintää ja markkinointiviestintää jo reilun 5 vuoden ajan. Henkilökohtaisesti ja yrityksen puolesta olen ollut erittäin tyytyväinen Tiian työskentelyyn ja Tiian tapaan työskennellä. Tiia on erittäin positiivinen, yltiö, iloinen ja innostava. Meidän somemarkkinointi ja someviestintä on noussut ihan uuteen tasoon ja koko verkkopalvelu näyttää erittäin hyvältä tänä päivänä. Olemme Tiian kanssa käytännössä tehneet aina vuosisuunnitelman ja siihen kuuluu verkkosisältö, uutiskirjeet, koko some. Siellä on mukana tietenkin Facebook, Instagram, Twitter ja videot. Videosta olen saanut erittäin hyvää palautetta. Tosi moni on katsonut sen ja ollut ihan niin kuin fiiliksissä. Et ihan sairaan hyvä juttu, että on tolleen eri muodossa, että siinä oikeasti puhutaan ja kerrotaan. Mun mielestä sujui tosi hyvin, että saatiin oikein niin kuin selkeitä, hyviä neuvoja, että miten olla näissä kuvissa ja tilanteissa. Että oli semmoinen niin kuin hyvällä tavalla niin kuin tosi itsevarma ja varma fiilis sen koko kuvaussession ajan, että oli turvallinen olla siinä kuvattavana. Ja sitten tosi paljon tuli niin kuin hyviä ideoita, et ei olisi itse kyllä keksinyt noita kaikkia kuvakulmia ja kaikkea, miten voisi niin kuin tehdä.